tota, eli viestintäpäällikkö Paavo on uusi viestinnästä. Tota, meillä on HUSin yhtymähallinnossa, meillä on, on tota, viestinjohtaja Johanna Saukkomaalaisuudessa 7 muuta ihmistä ja 2 viestintäpäällikköä, ja mä vastaan HUSin ulkoisesta viestinnästä ja tota, nettisivuista. Ja on ollut aika paljon myöskin tässä kriisiviestintätilanteessa ja sen suunnittelussa ja mukana. Ja meillä on sitten lisäksi sitten meidän tulosyksiköissä on sitten tiedottajia, että meillä on 26 kaiken kaikkiaan HUSissa viestinnässä töissä. Yksi uusi vakanssi tulossa, se tiedeviestintää. Tämä mun esitykseni on ollut tuolla viestintä 2015 tapahtumaan, mutta tässä on tämä Ebola-tapaus yhtenä esimerkkinä, niin siksi mä nostan sen niin kuin esiin tämä on tämän esityksen nämä kaikki otsikot, ja tämäkin on ihan oikea lainaus toimittajalta. Eli tällä tavalla meitä lähestyttiin, eli media tiesi itse asiassa ennen kuin meitä. Se on se tyypillinen tilanne nykypäivänä, että ne urkkii jostakin sitä tietoa niin kuin esille. Ja 30. lokakuuta 2015. Et siinä mielessä tämä on oikeastaan tämmöinen klassinen niin kuin viestintätilanne, että me oltiin tietysti valmistauduttu tähän, me oltiin tehty viestintäsuunnitelmat, ja meillä oli ollut paljon yhteispalavereja THL, ulkoministeriön ja Finnairin viestinnän kanssa justissa, että jos tämmöinen mahdollinen Ebola-tapaus tulisi lentokoneella Suomeen. Ja meillä oli omat tiedot, että pohjat oli niin kuin valmiina, että kaikki toimintamallit oli tässä. Ja myöskin sillä tavalla, että mä olin niin kuin valmiudessa meiltä sillä tavalla, että oltiin tehty tällaista suunnitelmaa. Tavallaan tämä ei sinänsä yllättänyt, mutta sitten toisaalta sitten kuitenkin yllätti, että koska tässä ei koskaan tiedä milloin se on ja sitten täytyy ryhtyä heti toimimaan. Että se oli silloin torstai-iltana kello 19.30, kun ylilääkäri Asko Järvinen, joka itsekin oli lomalla kesämökillään, niin soitti mulle, ja mä olin taas tuossa Niemenmäessä työsuhde yksiössä, niin ajattelin, että olenkin viikonlopun Helsingissä, enkä perheeni luona tuolla Tampereella, niin olin K-kaupan makkarahyllyn edessä juuri sillä hetkellä, kun Asko soitti, että sillä tavalla nämä tilanteet tulee ja pitää heti ryhtyä toimimaan, koska tämä median kiinnostus on valtava. Eli tässäkin jos ajatellaan, että oli niin kuin yksi ihminen, jonka epäiltiin sairastavan, ja siitä huolimatta se median kiinnostus vertautui niin hyvänsä niin kuin jättimäisemäiseen asiaan, että ei meillä ole ollut sellaista puhelinrumpaa niin kuin HUSissa niin kuin tämän 4,5 vuoden aikana, mitä mä olen ollut, niin kertaakaan. Ei missään positiivisessa eikä muussa negatiivisessa asiassa, että tämä on ollut ihan niin kuin omansa, koska kaikki mediat haluaa saada oman uutisen, ja sitten semmoinen viestinnällinen ongelma, että kaikki puhelimet on tukossa jokaisella koko ajan, ja sitten meidän pitäisi kuitenkin, jotka niin kuin suunnitellaan sitä viestintää ja niin kuin tsekataan sitä tietoa ja informoidaan niin kuin asiantuntijoita, että missä mennään, niin meidän pitäisi niin kuin jotenkin kommunikoida keskenään, ja sitten meidän puhelimiin niin kuin soitetaan. Ja tosiaan niin me saatiin tieto yhtä aikaa, Kun se media oli saanut, mutta me saatiin muistin tiedote lähtemään medialle 5 minuuttia ennen kuin se potilas saapui meille. Siis potilas ei ollut meillä, mutta media tiesi, että meille on tosiaan tulossa. Ja se syykin sitten selvisi sitten myöhemmin, että tässä oli Helsingin Uutiset, joka tämän sai. Mä satun tuntea, että päätoimittaja, ja sitten toisessa asussa myöhemmin sitä keskusteltiin, niin Helsingin Uutisten päätoimittajan niin kuin appiukko oli sillä samaisella osastolla sitten sattumalta hoidossa ja näki sitä actionia siellä, niin hän soitti sitten vävylle saman tien. Eli tämä tieto tulee monesti sitten nykyisin potilailta, ulkopuolisilta tai jopa henkilökunnalta, meillä on niitä tilanteita ollut. Tosiaan tässä oli tämä viestintäsuunnitelma, yhteydenpito oli valmiussuunnitelma infektioklinikan kanssa tehty. Eli tämä on ihan olennaista, koska siellä tuollaisessa tilanteessa ennätä
niin kuin tekemään niin kuin mitään, että sä täydennät jotain, niin pitää olla niin kuin valmiina. Ja meillähän sinänsä kriisiviestintävalmius HUSissa on, että me harjoitellaan useita kertoja vuodessa ihan niin oikeasti erilaisia tilanteita, että meillä on se rutiini kehittynyt. Että se, mikä tässä ehkä tämä meni hyvin, mutta on se, että meillä oli liian vähän, että oltiin vähän liian itsevarmoja, että kyllä siis sanotaan 3-5 tiedottajaa vaatii tämmöisen tilanteen niin kuin hyvä hoitaminen aina. Että se sanotaan, siellä toisessa päässä, kun kuuntelet, että on tietysti pienempiä sairaanhoitopiirejä ja näin, niin, ja on monella on sitten vain yksi vastaa viestinnästä, niin kannattaa tehdä ne suunnitelmat sen mukaan, että mistä saa niitä apukäsiä sitten siihen hoitamaan sitä, että miettiä se etukäteen. Että että meillähän sitten se tilanteen eteneminen, niin kun, että se tieto, mitä saatiin niin kun potilaan tilanteesta ja sitten laboratoriotuloksista, niin se ohjasi tätä meidän viestintää, koska koska siinä on niinku se, että tietos me niinku kerrotaan vaan silloin, kun me tiedetään jotakin ja vain HUSin toiminnasta. Ja media ei sitä aina niinku ymmärrä, että ne yrittää tietysti utsia niinku kaikkea muutakin asiaa sieltä. Ja sitten niin, kukaan ei ole heille niin kuin riittävän nopea tämmöisessä tilanteessa, mutta me mieluummin niin kuin tiedotetaan vähän hitaammin kuin se, että me hätiköidään. Et tässäkin meni hyvin paljon aikaa, niin kuin, että milloin se potilas saapuu ja tämmöisiä taustatietoja, niin kuin, mitkä ei mene julkisuuteen, jotta tiedetään, että mitä kerrotaan ja myöskin asioita, mitä niin kuin medialla voi olla, mutta mitä media ei meille kerro. Eli ja pääasia on aina se potilaan identiteetin suojeleminen, että tässähän sitten yritykset niin kuin saada selville se, että kuka se oli tai kansalaisuus tai mitä vaan, niin sitähän oli koko ajan ihan potilaan kotiutumisen jälkeenkin vielä. Ja myöskin sitä hoitoketjua, että mihinkä hän ensimmäisenä meni ja mihinkä aikaan ja ketkä häntä hoiti ja näkikö joku ja oliko siinä ulkopuolisia ja ketkä. Että saisi jonkun, jota voisi haastatella, että juu näin, että se ambulanssi haki sen sieltä tai jotain tällaista. Mutta tämä koko ketju on niin kuin turvaamaan, että näin ei niin kuin tapahtunut. Mutta mäkin kävin aika paljon erilaisia eri ihmisten kanssa keskustelua tässä siellä taustalla, niin kuin, että miten tämä asia saatiin niin kuin hoidettua, että tämä pysyy meillä niin kuin kontrollissa. Sen ekan tunnin aikaan, sitten eka tiedote kun saatiin, niin sitten se niinku rauhoittui se tilanne sen parin tunnin jälkeen, että mulle tuli noin 60 puhelua, tuli mulle 2 tunnin aikana ja muille viestinnässä sitten saman verran. 2 viestintä tai tietostilaisuutta pidettiin sen niinku sunnuntaihin mennessä. Niissä oli aina se ongelma, että telkkarikanavat, joilla oli uutiset 5 tai 6, niin ne olisi halunnut, että ne laboratoriotulokset olisi valmistuneet juuri sopivasti, ja niitä yritettiin mullekin soittaa, että eikö niitä millään saisi valmistumaan vähän aikaisemmin, kun heillä alkaa lähetys. Mä sanoin, että se ei kyllä oikein onnistu. Että se oli kaikkea tällaista. Eli myöskin sitä semmoista erilaista median muuta taustasoittelua, joka kuormittaa. Mutta senkin takia viestinnässä tässä tarvitaan monia ihmisiä tekemään eri asioita, koska tietyt hoitaa ja sitten joku hoitoa lähellä oleva lääkäri tai asiantuntija on sitten se, joka kertoo medialle ja hän ei tee niin kuin mitään muuta. Sitten joku viestinnästä briefaa, sitten joku toisen viestinnästä täytyy tehdä tiedotetta ja kolmannen hoitaa nettisivuja ja näin poispäin. Sinänsä ihan tämmöisen normaalin kriisiviestintäskenaarion mukaisesti. Ja tosiaan tiettyjä lähtöjuttuja, että siis aina kannattaa varautua, että medialla on etukäteen tieto. Ja nykyisin kaikki kanavat kilpailevat tuotensa kanssa, että sitä, että antaisi jollekin toiselle, jollekin yhdelle Yleisradiolle STT:lle tietoa, niin se ei riitä, vaan se on parempi jakaa sitten niin kuin kattavasti kaikille medialle. Eli siis erittäin hyvä joku mediatiedotepalvelu kannattaa olla. Me käytetään itse STT-infoa tässä, mutta niitä on muitakin, ja se on ihan olennainen tässä, mitä haluaa nopeasti lähettää.
Ja tosiaan niin kuin, tämä ei ole sillä niin kuin meihin ei suhtauduta niin kuin viranomaisina, vaan tämä on niin kuin tapahtuma paikka uutislähde, että se näkyy tämä median murros, että uutisnälkä on iso, kiire on iso, toimittajia on vähän, heillä on kiire ja heidän asiantuntemuksensa on vähentynyt. Enää ei ole mun ymmärtääkseni yhdessäkään niin kuin lehdessä enää niin kuin, ei edes Helsingin Sanomissa niin kuin tiettyä terveysasiantuntijaa, vaan vuorossa oleva soittaa ja sitten jos ajatellaan, että on tietysti nuorentunut tai koko ajan niin kuin, toimittajien keski-ikä on varmaan vähän alhaisempi, niin siellä on tosi paljon nuoria ihmisiä, jotka ei koskaan sairastanut mitään. He ei ole ikinä ollut sairaalassa, ei välttämättä terveyskeskuksessa kukaan naistoimittaja ei ole synnyttänyt, koska ei ole perhettä, ei ole lapsia. Heillä ei ole minkäänlaista niin kuin käsitystä terveydenhoidosta, ei edes perusjutuista, mikä on perus- ja erikoissairaanhoidon ero, muista asioista puhumattakaan. Niin tämä tekee niin kuin vaikeaksi kaiken tällaisen, kun pitää perusasioita kertoa. Ja just se näyttää, että se on vain niin kuin uutinen muiden joukossa. Tuossa toisessa slaidissa on vielä tähän. Tai jos mä käytän läpi ennen kuin mä menen noihin muihin, niin siinä vaiheessa, kun tuli se toinen laboratorion lopullinen tulos Ruotsista, että ei ole ebolaa, niin lehdistön kiinnostus, varsinkin iltapäivälehtien, niin se katkesi ihan totaalisesti. Että ei, se loppui kuin seinään, että se ei ollut enää, niin kuin, siis suorastaan aisti semmoisen pettymyksen, että kun sillä ei ollutkaan sitä. Että sitten muistaakseni Hesari yritti jälkikäteen vielä sitä, että voisiko mä välittää sille potilaalle niin kuin tiedon, että jos se suostuisi haastateltavaksi, että miltä tuntui olla ebola epäilty jälkikäteen, olla siellä niin kuin eristettynä. Että sekin olisi sitten kelvannut jälkikäteen sitten semmoinen wannabe ebola-tapaus. Ja sitten tosiaan mä olin eilen itse asiassa ihan muissa asioissa tuolla infektio-osastolla meillä, juttelin pari sairaanhoitajan kanssa, jotka oli silloin niin kuin hoitamassa tätä kyseistä potilasta, niin sanoi, että kyllä se soittelu sinne ja niin kuin se näkyy myöskin heille, ja et koska heillähän on pakko pitää joitakin ihan normaaleja potilaskyselypuhelinlinjoja auki muita potilaita varten, niin sinnekin sitten niin kuin media niin kuin jatkuvasti soitteli, ja just se, että millä tavalla siellä informoidaan siellä yksiköissä sitten, että miten tämmöisiä vastataan, jos toimittaja soittaa ja niin kuin näin. Et siellä sitten vaikka lyötiin puhelinta kiinni, sekin on parempi kuin ryhtyä niin kuin puhelemaan niin kuin siinä vastailemaan yhtään mitään. Mutta tavallaan vaan tämä moniulotteisuus tämmöisessä, että tässä pitää niin kuin etukäteen niin kuin miettiä monta asiaa tämmöisessä kriisiviestinnän näkökulmasta tämmöisessä tilanteessa. Ja tässä on niin kuin oikeastaan niin kuin tässä, miten nämä kiinnostaa niin kuin nämä kummallisuudet, mutta tämä asia, tämä potilastietojen salassapito on niin kuin pyhä asia, että se on niin kuin sellainen juttu, mistä me aina niin kuin lähdetään liikkeelle, että me on itse asiassa kiristetty niin kuin tätä asennetta tähän asiaan esimerkiksi toimittajien niin kuin liikkumisen suhteen tuolla sairaaloissa nykyisin ja valokuvaamisen suhteen, että ollaan niin kuin entistä tarkempia tässä näin. Ja just tämä liittyy tähänkin, mutta että soitellaan niin kuin potilaat tosiaan voi soittaa suoraan osastoilta ja henkilökunta somen myötä, niin siinä on se ongelma. Ja ja tosiaan potilaat ei enää niin kuin kaikki näissä asioissa sitten ota yhteyttä sairaalaan. Meillä oli perjantaina viimeksi oli Ilta-Sanomissa tosiaan meidän potilastietoja pääsi livahtaa sitten niin kuin ajanvarauskirjeen mukana, mutta ihminen ei tietenkään palauttanut sitä HUSiin sitä kautta yhteyttä, vaan otti yhteyttä Ilta-Sanomiin. Hän kuvasi ne toisten potilaiden tiedot ja lähetti ne sen kuvan sitten Ilta-Sanomiin, että tutkikaa tämä asia. Niiltä sanomathan tutkii tietysti tekemällä sitä lehtijutun, että se on niin kuin näin, mutta tämä on sitä nykypäivää nyt sitten, eli tässä juuri tämä tietojen, potilastietojen ja muiden niin kuin suojeleminen niin kuin monilla eri tavalla, koska ne menee niin kuin julkisuuteen niin helposti. Niin kuin se,
Ja tota, no joo, tämä oli sitten tämän esityksen loppu, mutta tota, tässä oli niinku tämä tapaus, että pieni summarum siihen loppuun, että pitää olla hyvin valmistautunut, valmiit suunnitelmat, niin kuin viestinnänkin suhteen, kuka tekee ja tilanteessa, niin kuin, että miten haetaan se asiantuntija, joka vastaa siitä ja ketkä viestinnässä hoitaa niin kuin mitäkin roolia, valmiita viestintäpohjia, lähetyskanavia, kaikki tällainen niin kuin mietittynä. Ja sitten ihan harjoittelu, että varsinkin ehkä semmoisissa yksiköissä, jossa se, että toimintaa ei ole niin paljon kuin esimerkiksi meillä, niin ihan semmoinen kuiva harjoittelu kyllä sitten niin kuin antaa varmuutta tähän tositilannetta, koska se tositilanne jossakin vaiheessa jokaiselle tulee eteen täällä erikoissairaanhoidon viestinnässä. Ei muuta kuin sitten keskustelussa, jos haluatte kysellä, mutta minun osaltani tässä esitys oli tässä. Kiitos. Kiitos Paavo Holi mielenkiintoisesta esityksestä.